Hello everyone. Tervehdys kaikille. God is good. Herra on hyvä. God is good Herra on hyvä. all the time. Ja aina. Amen. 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 Thank you for having me here. Kiitos, että olen saanut tulla tänne. I really thank God for what he has done for me. Kiitän Jumalaa siitä, mitä hän on minulle tehnyt. As Pastor mentioned moments ago about me, Niin kuin Markku Tuppurainen tuossa jokin aika sitten kertoi, God changed my life at the age of 18. Jumala muutti elämäni 18 vuoden iässä. I grew up in Christian family Kasvoin kristillisessä perheessä. since I was born. Jo silloin kun synnyin kristilliseen perheeseen. But Mutta I never encountered with Jesus. en koskaan kohdannut Jeesusta. That's why I have burden for the Christians who never encounter with Jesus. Ja siksi mulla on suuri kuorma sydämelläni juuri tällaisista nuorista, jotka kasvavat kristillisissä perheissä, mutta eivät todella koskaan kohtaa Jeesusta. Until the age of 18, I knew about Jesus, but I don't know Jesus personally. Siihen asti, kun täytin 18, niin tiesin kyllä asioita Jeesuksesta, mutta en tuntenut häntä henkilökohtaisesti. There's so many Christians, On niin monia kristittyjä, so many Christians, they know about Jesus, but they never encounter with Jesus. tietävät Jeesuksesta, mutta eivät ole koskaan häntä kohdanneet. That's why I have a heart for the Christians, those who never encounter with Ja Jesus. siksi mun sydämellä palaa tämä asia ja ajatus siitä, että haluan koskettaa juuri tällaisia nuoria, jotka tietävät Jeesuksesta, mutta eivät häntä ole kohdanneet. There's a big difference between knowing about God and knowing God. On aivan jäätävän suuri ero siinä, että tietää Jumalasta ja tuntee Jumalan. You might know about Jesus, Saatat tietää Jeesuksesta, but if you don't know Jesus personally, mutta jos et tunne häntä henkilökohtaisesti, if you never encounter with et Jesus, ole koskaan kohdannut Jeesusta, you have no peace. ei sinulla ole rauhaa, You have no joy, eikä sinulla ole iloa, and you have no vision. eikä sinulla ole näkyä. As I said, I grew up in Christian family. Kuten sanoin, kasvoin kristillisessä perheessä. I go to church every Sunday. Kävin joka sunnuntai seurakunnassa. My parents are very good Christians, devoted Christians. Ja minun vanhempani olivat hyvin omistautuneita kristittyjä. They forced me to go to church every Ja he Sunday. pakottivat minut kirkkoon joka sunnuntai. But I never knew Jesus. Mutta en koskaan tuntenut Jeesusta. I know about Jesus. Tiesin asioita hänestä. But that's why at the age of 13, Mutta sitten 13 vuoden iässä I was start drinking smoke weed and drink alcohol. aloin käyttää huumeita ja juoda alkoholia. Then at the age of 14, I joined gang. Ja sitten jo 14-vuotiaana olin jengissä mukana. I did so many bad things Ja tein niin monia pahoja asioita in the past. menneisyydessäni. But at the age of 18, Mutta sitten 18-vuotiaana, almost 18, I had a bad experience, almost die. sitten siinä 7-18 vuoden iässä mulla oli hyvin tällainen vakava kokemus, jossa melkein kuolin. Then I called out Jesus Ja silloin huusin Jeesukselle, because I knew the scripture, Jeremiah chapter 33, verse 3. koska tiesin sen Jeremian kirjeen 3:13. So call unto me, I will answer you. Ne, jotka huutavat avuksen nimeä, niin minä vastaan So heille. I called Jesus. Niin minä huusin Jeesuksen puoleen. Then he gave my life back. Ja hän antoi minulle elämäni Since that takaisin. day on, I start to read the Bible. Ja siitä päivästä lähtien olen alkanut lukea Raamattua. And I knew that he is so real. Ja tiedän, että hän on todellinen. He's so good to me. Ja hän on niin hyvä minulle.
He's been so good to me since I was very young. Ja hän on ollut hyvä minulle aivan nuoruudestani saakka. Then since that day on, I commit my life to God to serve. Ja siitä päivästä lähtien annoin elämäni hänelle, että voin häntä palvella. My ministry started at the age of 19. Ja sitten 19-vuotiaana aloin tämän palvelutehtävän. So many gangsters came to know Jesus Christ in Myanmar. Ja monet näistä jengiläisistä Myanmarissa tulivat uskoon. And 2006, 2006 God opened the door for me to preach in Australia. Jumala avasi minulle oven mennä saarnaamaan Australiaan. But 2009 much revival happened among the Burmese people in Australia. Australiassa siellä burmalaisten keskuudessa oli tällainen massaherätys By the grace of God. Jumalan armosta. So many young people, so many families came to know Jesus. Niin paljon nuoria ja perheitä tulivat tuntemaan Jeesuksen. Not because of me, because of Holy Spirit. Ei minun vuokseni, vaan Pyhän Hengen vaikutuksesta. As a Christian, it's very important to walk with Holy Spirit. Ja sen tähden haluan korostaa sitä, että kristittyinä meidän täytyy vaeltaa Pyhässä Hengessä. Without Holy Spirit, we cannot do anything. Ilman häntä emme voi tehdä mitään. We serve the Lord. We can serve the Lord with our might or with our idea. Me voimme kyllä meidän ajatuksissamme ja mielellämme palvella Jumalaa. But nobody will come to know Jesus through you. Mutta ei kukaan sinun kauttasi tule tuntemaan Jeesusta. Without Holy Spirit, you will never see the transformation. Ilman Pyhää Henkeä et koskaan näe muutosta. We don't need to be famous. We need to be a life changer. Meidän ei tarvitse olla kuuluisia, mutta meidän täytyy olla ihmisiä, jotka muuttavat toisten ihmisten elämää. I came here Tulin tänne, because I have a heart for the young people. Koska mun sydän palaa nuorille ihmisille. Especially Burmese people who lives in Europe. Erityisesti burmalaisille, jotka asuvat täällä Euroopassa. I don't want them to like act like worldly people. Mä en halua, että he elävät ikään kuin maalliset ja maailmalliset ihmiset. God brought them here Jumala on tuonut heidät tänne. to live easy life. Ei sen tähden, että he elävät helppoa elämää. God didn't bring them here to live easy life. Jumala ei tuonut heitä tänne nauttiakseen tästä eurooppalaisesta elämänmenosta. Young people, let me tell you, God has a plan. God has a great plan for each and every one. That's why God brought here. Vaan Jumalalla on heille jokaiselle suunnitelma ja siksi Jumala on heidät tänne tuonut. God has a plan for you. Jumalalla on suunnitelma sinulle. You might think that, oh, I'm easy now. I don't have to worry about. I don't have to worry about to eat, about to live. I don't have to worry about it. Voi olla, että tyydyt vaan siihen, että ei mun tarvitse miettiä, mitä mä syön tai millä tavalla mä elän. Elämä on helppoa. We have to give thanks to God. Meidän täytyy antaa kiitos Jumalalle. But Europe need you. Mutta Eurooppa tarvitsee teitä. For the, God said you are the light of the world. Onhan Jumala sanonut, että te olette maailman valkeus. So many people, they call themselves as a Christians, but they don't believe the Bible anymore. Niin monet kutsuu itseään kristityiksi, mutta eivät itse asiassa usko Jumalan sanaa. Even in Europe. Myös Euroopassa. Even in America. Amerikassa. They call themselves as a Christian, but they don't believe the Bible. He kutsuvat itseään kristityiksi, mutta eivät usko sanan voimaan. I asked one of the yhdeltä amerikkalaiselta, what religious are you? Että mitä uskontoa noudatat? He said, I'm a Christian. Hän sanoi olevansa kristitty. Do you believe Jesus? Uskotko Jeesukseen? I asked. Kysyin. Then he said, I don't believe Jesus. He said, en usko Jeesukseen. Say, you call yourself as a Christian, but you don't believe Jesus? Kutsut itseäsi kristityksi, mutta et usko Jeesukseen. He said, yes. Yes, kyllä. So who do you believe? No kehen sitten uskot? He said, I'm a free thinker. Olen tällainen vapaa-ajattelija. He said, I'm a free thinker. Olen tällainen vapaa-ajattelija. Said, my brother.
Kuule veli, you're not free. sinä et ole The vapaa. Bible said, ye Raamattu shall know sanoo. the truth shall set you free. Että kun te tulette tuntemaan totuuden, totuus tekee teidät You know who is the vapaaksi. truth? Tiedätkö kuka on Jesus totuus? is the truth. Jeesus on totuus. If you don't know Jesus, you will never set free. Jos et tunne Jeesusta, et koskaan pääse vapauteen. So don't call yourself as a free thinker. Älä kutsu itseäsi vapaa-ajattelijaksi. He's a drug addict. Hän on kiinni huumeissa. See, you are slave of drug now. Katso nyt, sinä olet huumeiden You are orja. slave of sex now. Olet seksin orja. And you call yourself as a free thinker. Ja kutsut itseäsi vapaa-ajattelijaksi. No, you Ei. need to be free. Ei, sinun täytyy päästä vapaaksi. But you cannot be free by yourself. Mutta ethän voi itseäsi vapauttaa, You need Holy Spirit help. vaan tarvitset Pyhän Hengen apua. Let me tell you, Anna kun this kerron. world need Holy Spirit help. Tämä maailma tarvitsee Pyhää Europe Henkeä. need Holy Spirit help. Eurooppa tarvitsee Pyhän Hengen Young apua. people, let me tell you, Nuoret ihmiset, anna kun kerron. if you want to live holy life, Jos haluat elää pyhää you elämää, need Holy Spirit. tarvitset Pyhää Henkeä. You need Holy Spirit. Tarvitset Pyhää Without Henkeä. Holy Spirit, Ilman Pyhää you Henkeä cannot live as a holy life. et voi elää pyhää elämää. Amen. Amen. I cannot hear you. Amen. En kuule teidän aamenta. Hallelujah. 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 Halleluja. God is so good. I just want to sing Jumala one on song. hyvä. Nyt I haluan just laulaa want to yhden sing one laulun. song. If you don't mind. Jos on ok teille, niin lauletaan I yksi just want laulu. to welcome Holy Spirit. Hän haluaa toivottaa Pyhän Hengen tervetulleeksi. Hallelujah. Let's sing together. Lauletaan yhdessä. They don't want to play for me, so I'm sorry. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Shall we all stand up? Shall we all stand up? Noustaan yhdessä ylös. Let's welcome Holy Spirit. Toivotetaan Pyhä Henki tervetulleeksi. Thank you, Jesus. Kiitos Jeesus. Bless the Lord, oh my soul. Thank you, church. Lauletaan yhdessä. Worship His song. Sing like never, sing like never before. Oh my soul, Lord, I worship Your holy name. Sing a bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, I worship His holy name. Sing like never, sing like never before. Oh my soul, Lord, I worship Your holy name. The sun comes up, it's the new day dawning. I will enter to Your name. Oh Lord, praises to Your name. Oh Lord, for Your name is great. For Your name is great and greatly to be praised. I sing praises to Your name. I sing praises to Your name. Oh Lord, praises to Your name. Oh Lord, for Your name is great. Yeah, thank you, Jesus, Baba. To be praised. Sing it, I sing praises. Now, Nyt
God wants to heal you. Herra haluaa parantaa sinut. I'm not a healer, En ole parantaja, but Jesus is a healer. mutta Jeesus on parantaja. We're gonna sing this song again. Lauletaan tämä laulu vielä uudestaan. We're gonna sing this song one more time. Yhden kerran vielä. While we sing the song, Ja kun laulamme tätä laulua, I want you to lay your right hand on your area that pain. Like if you have pain in your body, put your right hand on it. haluan, että lasket oikean kätesi siihen kehon osaan tai jos sinulla särkee jostain, niin missä on kipua tai muuta. Holy Spirit Ja Pyhä Henki told me sanoi minulle, that He will heal you right now. hän parantaa sinut siinä. I didn't have a plan to do that, but I have to obey Holy Spirit. En suunnitellut tätä, mutta minun täytyy totella I Pyhää cannot do Henkeä. anything, but Holy Spirit En voi will come tehdä and touch mitään, you. mutta Pyhä Henki voi koskettaa All you sinua. have to do is just lay your right Laita hand on oikea that kätesi area. siihen paikalle kehoa, Holy missä Spirit on will särkyä heal you. tai sairautta. Believe it. Usko siihen. The Bible said, Raamattu sanoo, without faith, it is impossible to please God. että ilman uskoa emme voi miellyttää Jumalaa. God loves you so much. Jumala rakastaa sinua niin God paljon, wants to bless you. että hän haluaa siunata sinua. God wants to heal you. Hän haluaa parantaa sinut, But you must have faith. mutta sinulla täytyy olla You uskoa. must have faith. Sinulla täytyy olla uskoa. Hallelujah. Halleluja. If you believe it, Jos uskot if siihen, you believe it, jos uskot and siihen, you will receive healing right sinä here, right saat now. vastaanottaa parannuksen nyt. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Let's do it. Hallelujah. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Nyt lauletaan ja laittakaa käsi siihen paikkaan, mikä on Arthritis. kipeä. Arthritis will heal today. Reumatismi paranee. Arthritis will be healed today. Reumatismi paranee. Some people right hand and sorry, left hand, Jonkun left shoulder vasen olkapää, is got a frozen shoulder. sellainen niin kuin jäätynyt But olkapää. God will heal you right now. Mutta Jumala parantaa sinut nyt. Somebody have a gastritic problem. Gastritic. Gastritic. Gastric. Gastric. Gastric, yeah. Sorry. Like stomach problem. Jollakin on vatsaongelmaa. Yeah. The Lord will heal you right now. Herra parantaa sinut. Lay your right hand on your stomach. Laita oikea kätesi siihen The Lord vatsaan will heal you. päälle. Herra parantaa sinut. Hallelujah. Hallelujah. Yesterday, today, and forever. Hän on- Jesus is the same. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. 2,000 years ago, God healed so many sick people. 2000 vuotta sitten hän paransi But sairaita. God will heal you today. Ja tämä sama Jumala parantaa Believe tänään. it. Usko siihen. You will receive it. Saat sen vastaanottaa Hallelujah. nyt. Halleluja. So lay your right hand on your pain Laita area. oikea kätesi siihen alueelle, mikä on kipeä. 100% God will heal you. 100% Jumala parantaa sinut. Let's sing together again. Lauletaan yhdessä vielä. Let's communicate with Holy Spirit. Ja kommunikoidaan Pyhän Hengen kanssa. The Lord will touch you. Herra koskettaa sinua. Sing and I give glory to your name. Annetaan kunnia sinun I give nimellesi. glory to your name. Shikaraba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. For your name is great. There is power in the name of Jesus. And Jeesuksen greatly nimessä to be on voima. praised. Annetaan hänelle ylistys. I sing praises to your name. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Sing it, sing it, sing it. I sing Lauletaan praise. yhdessä. Oh Lord, praises to your name. Sing it, for your name is great. I sing praise
Praises to your name. Praises to your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kiitos Jeesus. You are so good to us. Sinä olet niin hyvä meille. Thank you for your divine healing. Kiitos jumalallisesta parantamisen voimasta. Thank you for your love. Kiitos rakkaudestasi. Thank you for forgiveness. Anteeksi antamuksesta. Thank you for being with us. Kiitos, että olet täällä keskellämme. Thank you for being with us. Kiitos, että olet Thank keskellämme. you for your presence. Kiitos läsnäolostasi. We love you. Rakastamme We sinua. praise you. Ylistämme And sinua we adore you. ja palvomme sinua. Thank you, Baba. We love you. Kiitos Isä, rakastan sinua. Thank you. Kiitos Jeesus. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Sing it, church. Lauletaan Give yhdessä seurakunta, because He's given. koska hän on antanut. Father, we love you Isä, me rakastamme sinua and we praise you ja ylistämme sinua and we magnify your name, O Lord. ja koroitamme sinun nimeäsi, We Herra. glorify your name, O Lord Jesus. Kirkastamme sinun nimeäsi We exalt your holy name ja koroitamme sinun pyhää and we nimeäsi. praise Ja your rukoilemme. holy, mighty name. Ja että sinun pyhä nimesi. Thank you, Jesus. Kiitos Jeesus. Thank you for loving us. Kiitos, että rakastat meitä. Thank you for being with us, Lord. Kiitos, että olet täällä meidän kanssamme. We praise your holy name in Ylistämme pyhää nimeäsi. Amen. Aamen. Hallelujah. You may be seated Hallelujah. in the presence of God. Istukaa alas Jumalan läsnäolossa. I just want to read 1 John chapter 3 verse 21. Luetaan ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä, 1 John chapter 3 verse 21. luku 3, jae 21. Ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 3, jae 21. Rakkaat ystävät, jos sydämemme ei meitä syytä, me voimme rohkeasti lähestyä Jumalaa. And the Bible said, beloved, if our hearts condemn us not, then have we confidence toward God. Ja niin kuin Raamattu sanoo, rakkaat ystävät, jos sydämemme ei meitä syytä, voimme rohkeasti lähestyä Jumalaa. Satan always condemning us. Saatana on se, joka meitä aina tuomitsee. He is the accuser. Hän on syyttäjä. He always said that you are not worthy. Hän sanoo sinulle, että et ole arvollinen. You are not worthy to praise. Et ole arvollinen ylistämään. You are not worthy to worship God. Et ole arvollinen palvomaan Jumalaa. But the Bible said, Mutta Raamattu sanoo, do not let your heart condemn you. älkää antako sydämenne teitä syyttää. If our heart condemn us
not, then, jos sydämemme ei meitä syytä, then what? We have confidence toward God. sitten mitä? Meillä on siis rohkeus lähestyä Jumalaa. God want you to have Jumala tahtoo sinun confidence. saavan luottamuksen lähestyä No häntä. self-confidence, God confidence. Ei luottamusta itseesi, vaan luottamusta Jumalaan. What is the difference self-confidence and God confidence? Mikä sen ero on, että luotamme itseemme ja luotamme Jumalaan? Self-confidence is like, I can do it. Itseluottamus on sitä, että kyllä minä pystyn tähän. I can do it. Minä pystyn tähän. I can reach that place. I can reach that goal Minä one day. pääsen tuohon päämäärään ja saavutan tuon. People try very hard. Ja ihmiset yrittävät tosi kovasti. That's good too. Se on ihan hyvä asia. But let me tell you, Mutta aina kun kerron sinulle, but there is a limit. siihen tulee raja. If you try by yourself, there is a limit. Jos yrität itseksesi, siihen tulee raja. One of my church member, Yksi seurakuntani jäsenistä, she loved God very much. hän rakastaa Jumalaa todella paljon. She dedicated her life to flower, to decorate everything to the church. Ja hän on omistanut elämänsä, että hän tekee näitä koristeita, laittaa kukkia kokouksiin esille kauniisti ja niin edelleen. And God bless her too. Ja Jumala siunaa häntä. But one day, Mutta yhtenä her päivänä husband died. hänen aviomiehensä kuoli. And her son get arrested. Ja hänen poikansa joutui vankilaan. Then she asked me, Sitten hän tuli ja kysyi minulta, why, pastor? miksi pastori? Why this happening? Miksi tämä tapahtuu minulle? I love God. You know that I love God very much. Minä rakastan Jumalaa hyvin paljon, sinä tiedät sen, pastori. Why my husband died at the very young age? Miksi minun mieheni kuoli hyvin nuoressa iässä? My son, he didn't do anything, but he got arrested for false accusation. Ja sitten poikani, joka ei itse asiassa tehnyt mitään, joutui vankilaan väärien syytösten perusteella. What have I done? Mitä minä olen tehnyt? What have I done? Mitä minä olen tehnyt? I go to church every Sunday. Käyn joka sunnuntai I seurakunnan. serve the Lord as much as I can. Palvelen Jumalaa parhaan kykyni Why mukaan. God allow me to face that kind of problem? Miksi Jumala sallii minulle tällaisia ongelmia? You know that, pastor, I love God very much. Tiedät, pastori, että rakastan Jumalaa koko sydämestäni. Then I said to that lady, Ja sanoin tälle naiselle, yeah, I know that you love God very much. tiedän toki, että rakastat Jumalaa hyvin paljon. But let me ask you something. Mutta anna kun kysyn sinulta, Do you know how much God loves you? tiedätkö kuinka paljon Jumala rakastaa sinua? Do you know how much He loves you? Tiedätkö kuinka paljon Jumala rakastaa sinua? Even though you are in that situation, God has a great plan for you. Vaikka olet nyt juuri tuossa tilanteessa, niin Jumalalla on sinulle suuri The suunnitelma. plan that He has for us is not to harm you, to prosper you. Ei hänen suunnitelmansa ole jotenkin vahingoittaa meitä, vaan auttaa menestykseen. Sometimes we don't understand why. Joskus emme ymmärrä miksi. We don't understand what's going on. Me emme ymmärrä, mitä on meneillään. But let me tell you, Mutta anna kun kerron. even though you don't understand, God loves you. Vaikka et ymmärtäisi, niin Jumala silti You sinua have to rakastaa. believe His love. Ja sinun täytyy uskoa hänen rakkauteensa. You have to trust His love. Sinun täytyy luottaa hänen You must rakkauteensa. have God's confidence. Sinun täytyy luottaa Jumalaan. See, 2012, God spoke to me to go back to Burma from Canada. 2012 Jumala puhui minulle, että minun täytyy muuttaa takaisin Kanadasta Burmaan. That time, I got a very good job in Canada. Siihen aikaan minulla oli hyvä työ Kanadassa. I got 2 licenses. Minulla oli 2 lisenssiä Then my salary is very good salary. ja minulla oli hyvä palkka. But God spoke to me one day to quit your job and go back to Burma. Mutta Jumala puhui minulle yhtenä päivänä, lopeta työsi ja palaa Burmaan. It's very hard for me to go back to Burma. Ja minulle se oli hyvin vaikeaa, Because I have to take care of my family. koska pitihän minun huolehtia I bought a perheestä. house. Ja minulla oli I talo bought a car. ja minulla oli auto. So I have a payment. Ja meidän täytyy maksaa tietysti osamaksuja. But one day God said,
Mutta yhtenä If you päivänä, take care of God's business, God will take care of your business. että jos sinä pidät huolta minun bisneksistä, niin minä pidän kyllä huolta sinun bisneksistäsi. You have to believe that, all my brothers and sisters. Sinun täytyy uskoa siihen, sisaret ja Then I veljet. quit my job. Ja sitten lopetin työni. Even my pastors, my mentor, they said, no, you better not to quit that job. Jopa nuo vanhemmat pastorit, jotka mentoroivat minua, sanoivat, että ei sinun pidä tuota työtä kyllä But let me lopettaa. tell you, all my brothers and sisters, Mutta anna kun kerron teille, sisaret ja veljet, when God tell you to do something, kun Jumala pyytää sinua tekemään jotain, just do it. tee se. That's what the Bible said. Siksi Raamattu Do sanoo, not depend on your own understanding. että älä nojaa omaan ymmärrykseesi. If we depend on our own understanding, we Jos cannot nojaamme do great omaan things in our life. ymmärrykseen, emme voi tehdä mitään suurta elämässämme. We have to stand on the promises of God, not Vaan our meidän own täytyy understanding. luottaa Jumalan lupauksiin, ei omaan ymmärrykseemme. Then I quit my job. Ja niinpä lopetin työni Then I went back to Burma. ja menin Burmaan. By the grace of God, so many people came to know Jesus through our ministry. Jumalan armosta monet nuoret tulivat tuntemaan Jeesuksen meidän palvelutyömme kautta. 2011, 2011 God gave me vision when I was in Sydney, Jumala Australia. antoi minulle näyn, kun olin Sydneyssä, Australiassa. God said, Jumala sanoi, I bring so many young people että tuo on niin monia nuoria will ihmisiä, come to know Jesus through you. jotka tulevat tuntemaan Jeesuksen kauttasi. And that vision fulfilled at the year of 2013. Ja se näky sai täyttymyksen 2013. Then my ministry gave birth 2013. It's called Dream Ministry International. Ja siitä syntyi tämä palvelutyöni Dream Ministry International 2013. God gave me that name, Dream. Jumala antoi tämän nimen Unelma, Dream. What is the dream mean? Mitä tämä unelma tarkoittaa? God said, Jumala sanoi, what did Jesus done while he was on the earth? mitä Jeesus teki, kun hän oli maan päällä? He made disciples. Hän teki opetuslapsia. He made disciples. Discipleship is very important. Hän opetuslapseutti ja se on erittäin tärkeää. D-R-E-A-M is for discipleship. Tässä Dream-sanassa D tarkoittaa discipleship, opetuslapseutti. After 3.5 years, what happened? Revival happened. R tarkoittaa revival, herätys, Through the disciple of Jesus Christ. opetuslapseuttamisen So kautta. my dream is like D is discipleship, that's 2R, revival. Ja sitten D, opetuslapseutta, R, herätys. Revival. Herätys. That's why I'm so excited. Siksi mä olen niin I'm so innoissani. excited. Olen niin All the innoissani. young people, Kaikki nämä nuoret ihmiset, God will use you Jumala käyttää to teitä. revive in Europe. Herättää Euroopan. Revival. Herätys. E, after revival, then evangelism. E, siellä tarkoittaa sitten evankeliointia, evangelism. Revival doesn't last long, but like one revive, after revive, then what? You have to evangelize to the people. Ei herätys kestä kauaa, mutta sen herätyksen tuotteena sitten evankelioidaan ihmisiä. Without preaching the gospel, Ilman- nobody will come to know Jesus Christ. Evankeliumin julistamista eihän kukaan tule tuntemaan Jeesusta. You have to preach the gospel. Sinun täytyy julistaa evankeliumia. You have to preach the gospel. Sinun täytyy julistaa evankeliumia. Some restricted area, I go there and preach the gospel because God said, if you don't preach the gospel, Joihin, nobody will hear. menee the joihinkin gospel. alueihin, joihin ei saisi mennä, vaan sen takia, että kun Raamattu sanoo, että elleivät he kuule, miten he voivat That's my uskoa. heart. That's my heart. Evangelism. Se on minun sydämelläni, evankeliointi. After evangelism, what? Assembly. Ja sitten tulee assembly, Then what? kokoontuminen. M, mission. M, missio, Church. lähetystyö. Church Seurakunta. without mission is nothing. Seurakunta ilman lähetystä ei ole mitään. We have to do mission work. Meidän täytyy tehdä lähetystyötä. Church Preachit. has to involve mission. Seurakunnan täytyy olla mukana Church lähetystyössä. have to involve mission. Seurakunnan täytyy olla mukana lähetystyössä. Then that church will be alive. Ja sellainen seurakunta on elävä seurakunta. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. You must have a
mission heart. Teillä täytyy olla lähetyssydän. I really thank God for this man. Hän God kiittää used Jumalaa him. jostakin miehestä. lavalla. I heard about him this morning. God used him in Africa for how many years? 13 years? 12 years. Hallelujah. I really thank God for that. I really thank God for the church. Kiitän Jumalaa tästä seurakunnasta ja teidän lähetystyöstänne. Hallelujah. Halleluja. Thank you, Pastor. Hallelujah. Kiitos, pastori. You have a mission heart. Sinulla on Hallelujah. I really lähetyssydän. thank God for that. Kiitämme Jumalaa siitä. So, the Dream Ministry gave birth in 2013. Ja 2013 siis tämä Dream-palvelutyö syntyi. Then through our ministry, so many government leaders, so many celebrities, so many rocker, rapper, everybody came to know Jesus Christ through our ministry in Burma. Ja tämän palveluntyön kautta hallinnon jäseniä, räppäreitä, muusikoita, kuuluisuuksia ja niin edelleen on tullut tuntemaan Jeesuksen. Because of that, I was very famous. Because of them, famous people come to know Jesus, so I became very famous in Ja Burma. minustakin tuli kuuluisa, koska näitä kuuluisuuksia tuli Jeesuksen luo. Then what? Mitä sitten? I got arrested. Niinpä minut pidätettiin. That's why avoid to be famous. Vältä olemasta kuuluisuus, koska jos tulet kuuluisaksi, Let sinut Jesus pidätetään. famous. Tee Jeesuksesta kuuluisa. Let Jesus famous. Me Jeesuksesta kuuluisa. Not your name, Ei not your sinun nimesi, ministry, ei not your church palvelutyösi, name. Let ei seurakunta, Jesus. vaan tee Jeesuksesta kuuluisa. Then they arrest me. They put me into jail for 3 months by the grace of God. Ja he laittoivat minut vankilaan 3 kuukaudeksi Jumalan armosta. They really want to arrest me, but they have no reason to arrest me. He halusivat pidättää minut ilman mitään syytä. They've been waiting for a long time to arrest me. He olivat odottaneet pitkään, että voivat pidättää Then minut. COVID come. Sitten tuli COVID. Even COVID come, I have to preach because, faith come by hearing, hearing by the word of God. So I have to preach. Vaikka tuli korona, niin täytyihän minun julistaa, koska usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Minun täytyy jatkaa palvelutyötä. Then they come and arrest me because you are preaching the gospel in the time of COVID. Ja niin minut pidätettiin, koska koronan aikaan julistin evankeliumia. You see how blessed I am. I got arrested through because of COVID. Ajattele, Hallelujah. kuinka siunattu olen. Koronan takia minut pidätettiin. Nobody got arrested because of COVID. By the grace of God, only me in the world. Kukaan muu tullut pidätetyksi sen koronan takia, paitsi minä. But I really thank God for that. Mutta kiitän Jumalaa We are the tästä, light of the world. koska me olemme maailman valkeus. So in prison, Vankilassa so many people blessed through me. ihmiset tulivat siunatuiksi kauttani. You see, because you are the light of the world. Te olette maailman valkeus. Wherever you go, even though you are in prison, Vaikka olet siis vankilassa, God bless me Jumala siunasi minua, to bless others. jotta voin siunata muita. That's why all my brothers and sisters, you need a blessing from God to bless others. Siis tarvitset siunauksen Jumalalta, että voit olla siunaukseksi. You need a blessing from God to bless others. Tarvitset siunauksen Jumalalta, että voit olla siunaukseksi. Within 3 months, 3 kuukauden aikana I renovate the prison. Minä uudelleen rakensin se koko vankilan. Because water system is not very good in prison. Eihän siellä ollut kunnon vettä. So I changed the, what is that called? Purification system. Hän The water system, rakensi I sinne changed it. vedenpuhdistusjärjestelmän, tein sinne uuden järjestelmän. I order that machines from Germany. Toin Saksasta sellaiset vedenpuhdistuslaitteet. And the whole prison, they got a very fresh water. Ja nyt koko vankilassa oli puhdasta vettä. Since that day on, they don't have stomach problem Ja anymore. siitä päivästä lähtien on vatsataudit kaikonneet. Wherever you go, Mihin tahansa menet, God wants to bless you, Jumala haluaa siunata to bless sinut, others. jotta voit siunata muita. What the devil want me to happen is like, you are in prison now, you don't do anything and you are prison. Why? No, I don't think like that.
Vihollinenhan olisi tahtonut, että ajattelen, oi, olet nyt vankilassa, ethän täällä voi mitään If tehdä. something happened in your life, Jos jotain tapahtuu don't elämässäsi, pity yourself. älä sääli itseäsi. Don't pity yourself. Älä sääli itseäsi, God has a plan for you. koska Jumalalla on suunnitelma Like sinulle. Joseph, Niin kuin Joosefille. he doesn't like to go to Egypt Eihän hän tahtonut mennä Egyptiin as a slave. orjaksi. He doesn't want to be. Ei hän tahtonut olla siellä. But God allows it. Mutta Jumala salli sen Why? tapahtuvan. Miksi? God has a plan Koska for each and Jumalalla everyone. oli suunnitelma. God has a plan. Jumalalla oli Sometimes suunnitelma. it's not good for you, Ei se joskus ole kivaa sinulle, but it's good for your soul. mutta se on sinun sielullesi pelastukseksi. That's why I like one song. It is well. Siksi pidän tästä laulusta. You know the song, right? It Tiedättekö is well with my soul. It is well. It is well with my soul. Sometimes it's not good for you, but it's good Joskus for se your ei ole soul. hyväksi sinulle, mutta se on sinun sielullesi hyväksi. God, Jumala. God, say, God never like caused the storm, Eihän Jumala aiheuttanut myrskyä, but God allow you to face the storm sometime. vaan sallii sinun kohdata myrskyn. But let me tell you, you are not alone. You are not alone. Mutta et ole yksin, Because God is with you all the time. koska Jumala on kanssasi koko ajan. His name is Emmanuel. Hänen nimensä on Emmanuel. God is with us. Jumala kanssamme. God is with us. Jumala on kanssamme. Joseph, he doesn't like to go to Egypt as a slave. Eihän Joosef halunnut But mennä God orjaksi allows Egyptiin, it. God mutta Jumala allows it. salli sen. Then after that, Mitä tapahtui sen jälkeen? what? He became a prime minister for Egypt. Hänestä tuli Egyptin pääministeri. You see, God allowed me to go to prison. Jumala salli, että jouduin vankilaan. But when I go into the prison, Mutta kun menen vankilaan, one man came to me, yksi mies tuli luokse, ran to me, juoksi suorastaan and said, luokse, I've been praying for so many years to meet you. että olen rukoillut niin monta vuotta, että saisin Oh, I kohdata said, sinut. oh, because of you, man. Because of you, I'm Sanoin, että here. nyt sun takia mä oon tänne joutunut. This guy been praying for me to come Tämä mies on rukoillut, että saisi kohdata minut. because he's sentenced for 45 years in prison. Hänet oli tuomittu 45 vuodeksi vankilaan. He really want to meet me, but because he listened my sermon all the Koska time. hän oli kuunnellut saarnoja, niin hän halusi tavata minut. So he really want to see me. Hän todella halusi tavata minut. Then he run and he hugged me and said, Ja niin hän Lord, juoksi. answer my prayer. Että nyt on Herra vastannut rukouksiini. And I said, love you, my brother, but never ever pray again. Sanoin, että mä rakastan sua, mutta täällä enää rukoile. But how to call it? The one who work for there's a government staff. How to call it? Prison guard. Yeah, Vanginvartijat. prison guard. He wherever I go, he has to go with me. Ja tämä vartija seurasi minua joka paikkaan, missä kulinkaan siellä vankilassa. On the second day of prison, Toisena vankipäivänä then I share about Jesus. sitten aloin kertoa Jeesuksen. And he came to know Jesus. Ja hän tuli tuntemaan Jeesuksen. I really thank God. Hey, Minä kiitän Jumalaa. wherever you go, Mihin tahansa menet, don't shy to preach the gospel. älä häpeä kertoa Jeesuksesta. Preach the gospel. That's a blessing. Kerro Jeesuksesta, se on siunaus. And on the second day, Toisena päivänä prison guard tämä vanginvartija came to know Jesus. tuli tuntemaan Jeesuksen. Then what? Ja sitten He called me sir. sanoi, että In prison, pastori, the prisoner, what is that called? Prison guard never called prisoner sir. ja tapahtui jotain sellaista, että eihän vartijat koskaan puhutelleet vankeja herroiksi. Then he called me sir. Ja hän puhutteli minua, Herra, Whatever you need, mitä ikinä tarvitset, tell me. kerro minulle. Tell me. Kerro, I will buy for you. minä ostan You sinun. cannot go out, but I can. Et voi päästä täältä pois, mutta minä voin. Then I don't have to eat prison food from this day on.
Siitä päivästä lähtien en syönyt vankilan ruokaa. He buy every day for Hän me osti outside. minulle ruokaa From outside. ulkopuolelta. You see how blessed we are. Näetkö, kuinka siunattuja me olemme? Satan try to put you in the very bad situation. Vihollinen laittaa sinut vaikeaan But let me tilanteeseen. tell you, Mutta anna kun kerron. God already prepared there. Jumala on jo valmistanut tien sinne. Our God is Jehovah Jireh. Hän on Jehova Jaire. He is our provider. Hän on meidän, Sometimes you don't understand what's going on. hän on Jehova Jaire, hän joka täyttää tarpeemme. But let me tell you, Anna kun kerron. don't doubt on his love. Älä epäile hänen rakkautta. Don't doubt on his love. Älä epäile hänen He loves rakkauttaan. you so much. Hän rakastaa sinua niin paljon. And that lady, Ja tämä nainen, I said, don't tell me how much you love him, but tell me, do you know how much he loves you? älä enää kerro tämä nainen, joka niitä kukkia valmisti, miten paljon sinä rakastat Jumalaa, vaan kerro, miten paljon Jumala rakastaa loves you. sinua. Hän rakastaa He sinua. cares about you. Hän välittää sinusta. He has a plan for you. Hänellä on sinulle suunnitelma. You don't know yet, Et tiedä sitä vielä, but sooner or later you will know. mutta ennemmin tai myöhemmin tulet All you have tuntemaan to sen do is suunnitelman. just give thanks to God. Kiitä vain Jumalaa ja saat tulla tuntemaan hänen The Bible suunnitelmansa. said, Raamattu sanoo, give thanks in all circumstances. kiittäkää joka tilassa. The Bible doesn't say that give thanks for all circumstances. Se ei käske kiittämään kaikista The tilanteista, Bible said give thanks in all vaan niissä circumstances. tilanteissa anna kiitos Jumalalle. This is the key. Tämä This on is the se key avain. to come out of that trouble. Jolla pääset pois siitä ongelmasta. Hallelujah. Halleluja. When you face a problem, Kun kohtaat ongelman, don't murmur it. älä valita siitä. Don't complain it. Älä valita siitä. Just give thanks to God. Kiitä Jumalaa. If you give thanks to God, Jos kiität Jumalaa, all the closed door will open. suljetut ovet aukeavat. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Like Paul and Silas. Niin kuin Paavali ja Siilas. Paul and Silas. Paavali ja Siilas. The Roman soldier put them into the prison. Roomalaiset sotivat laittavat heidät vankilaan. But that place, Macedonia, the place called Macedonia, Siellä Makedoniassa. they don't want to go. He eivät halunneet They mennä didn't vankilaan. want to go. They didn't have a plan to go. Eihän heillä ollut suunnitelma mennä Makedoniaan. But Paul got vision. Mutta Paavalille annettiin näky. Then Paul and Silas went to that place. Ja sitten Paavali ja Siilas menivät Makedoniaan. You see, sometimes you are in the will of God and you Joskus- still have a problem. Olet Jumalan tahdossa ja silti sinulla on ongelmia. That problem is not to harm you, to prosper you, to bless you. Ei hänen suunnitelmansa ole vahingoittaa, vaan antaa sinulle menestys. Don't doubt on his love. Älä epäile hänen rakkauttaan. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. All my Hallelujah. brothers and sisters. Sisaret ja If you veljet, don't understand, jos et ymmärrä, if you don't understand, jos et don't do ymmärrä, anything, just praise. älä tee Just mitään, praise. ylistä. You see, Paul and Silas, Ajattele Paavalia ja Siilasta. they don't complain each other. Eivät he valittaneet toisilleen. They can complain. He olisivat voineet valittaa. Maybe Silas said, hey, brother Paul, Joo, ehkä Siilas sanoi, että hei, veli Paavali, you got a vision? sulla oli come näky, here? että olisi No, we tarkoitus came tulla here. tänne, täällä me ollaan. And we got arrested. Ja nyt me ollaan pidätettyinä. Is that your true vision or Onko what? tämä sun niin kuin No, jumalallinen they näky don't complain oikeasti? each other. Eivät he, They don't complain each other. eivät he valittaneet Hey, toisiaan. hey, all the couples here, Ei, kaikki parit täällä. husband and wife, Miehet ja if naiset. something happened, Jos jotain don't tapahtuu, complain one another. älkää toisillenne valittako, All you have to say is, hey, let's pray together. vaan rukoillaan yhdessä. Let's praise together. Ylistetään yhdessä. If you do that, Jos teet you will sen, see the miracles in your family. näet ihmeitä perheessä. You will see the miracles in your house. Näet talossasi ihmeitä. Hallelujah. All the young people, let me tell you, if Nuoret you have something ihmiset, problem, jos teillä on ongelmia, if you have some problems, jos sinulla on ongelmia, don't murmur it. älä valita Don't siitä. complain. Älä valita siitä jatkuvasti. Oh, because of Burmese government, we are here. Koska tämän hallituksen takia me olemme täällä. That's the military government. No. Stop saying that. Se Stop on sellainen complaining. hallinto. You know why? If Älä you valita. complain, you remain. Jos
valitat, jäät siihen paikallesi. If you complain, you remain. Jäät siihen paikallesi, jos valitat. If you praise, Jos ylistät, you will see the miracles. näet ihmeitä. If you praise, Jos the ylistät, Lord will open the door for Herra you. avaa ovet sinulle. The Lord will open the door for you. Herra avaa ovet sinulle. That's why all my brothers and sisters, Siksi, sisaret ja veljet, sometimes we don't understand aina me emme ymmärrä, what's happening in our life. mitä elämässämme tapahtuu. But let me tell you, Mutta aina kun kerran. Jesus said, praise. Jeesus päästää vapaaksi. This is the key to overcome all the obstacles. Tämä on se avain ylistää Jeesusta. Just give thanks to God. Kiitä häntä. Just give thanks to God. Kiitä häntä. You try very hard sometimes. Yrität parhaasi You joskus. try very hard. Yrität ja yrität. But even though you try very hard, you pray very hard. Vaikka kuinka rukoilet ja yrität and you work very hard, ja teet töitä, but it's not going to work. se ei toimi. Then what? You lose your confidence. Menetät luottamuksen. If you lose your self-confidence, Ja jos menetät itseluottamuksen, let me tell you, aina kun kerran, you must have God confidence. sinun täytyy ottaa tilalle luottamus Jumalaan. God confidence. Luottamus Jumalaan. There seems to be no way. Näyttää, että ei ole mitään ulospääsyä. Believe that He is our way maker. Usko ja luota, että hän on se, joka avaa He meille is tien. our way maker. Hän tekee meille He is tien. our way maker. Hän tekee meille tien. In our ministry, there's so many cancer people healed by the grace of God. Meidän palvelutyömme kautta niin monet syöpää sairastavat ovat They parantuneet. said, Pastor, we Ovat don't have sanoneet, money Pastori, meillä ei ole varaa. to go to the hospital Meillä ei ole varaa mennä sairaalaan for the cancer glands operations. They don't have money. syöpäleikkauksiin tai hoitoihin. Ei ole rahaa. They don't have money. Ei ole rahaa. But I said, yes, that's good. That's good. Mä sanoin, että Okay. Let me read the scripture for you. anna kun luen sinulle raamattua. For Burmese, but in Finland, you guys are okay because your governments are very good, very good. In Burma, Meillä siellä Burmassa, if you have no money, jos sinulla ei ole rahaa, they don't care. eivät he välitä sinusta. Even though you die. If you don't have money, don't come to this hospital. That kind of Vaikka olisit country. kuolemaisilla, jos rahaa ei ole, niin älä tule tänne sairaalaan. So that's why we don't have credit card, Meillä ei ole luottokortteja, but we have Christ card. mutta meillä on Kristuskortteja. That's why we have faith a lot. Siksi meillä on paljon luottamusta ja uskoa. So I said, hey, Sanoin, että hei, our Jesus' name is more powerful than cancer. meidän Jeesus-nimi on voimakkaampi kuin syöpä. There is power in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä on voima, But we have to trust mutta meidän täytyy His luottaa love, number hänen one. rakkautensa. And also we have to stand on His word. Ja meidän täytyy luottaa hänen sanaansa. Then I said, sister, Sanoin, että sisar, because she cried a koska lot. hän Because I have itki hysteerisesti. I have 3 kids. I'm Mulla on 3 almost lasta, dying now. kohta kuolen, It's a liver cancer. koska hänellä oli Stage maksasyöpä. 4. 4. vaiheen The doctor maksasyöpä. gave her 6 months to live. Maksimissaan 6 kuukautta elinaikaa. Cry. Hän itki. Hopeless. Hän on täysin toivoton. Even though she has money now, she cannot do anything. Vaikka hänellä olisi rahaa, hän ei voisi tehdä The mitään. doctor cannot do anything. Ei lääkärit enää voi tehdä mitään. Then I said, Sanoin, hey, stand on His word. luota hänen The Bible sanansa, said, by His stripes we are että healed. hänen haavainsa kautta me olemme paratut. You have to speak it out by faith. Sinun täytyy puhua sitä uskossa. Hey, you have to confess the word of God Sinun until you täytyy see it. tunnustaa tätä Jumalan sanaa. There is, hey, the word of God is the power of God. Jumalan sana on hänen voimansa. The word of God is the power of God. Jumalan sana on hänen voimansa. The word of God is the power of Jumalan God. sana on hänen voimansa. So I teach her to stand on the word of God Ja niin every day. opetin häntä luottamaan Jumalan sanaan joka päivä. I said, my sister, don't depend on your feeling.
Älä luota sinun omaan itseesi ja voimaasi. Don't stand on your feeling. Älä luota tunteisiisi. Stop thinking negative. Lopeta negatiivinen ajattelu. Start thinking positive. Ajattele positiivisesti. To able to think positive, you must read the scripture every day. Ja jotta voit ajatella positiivisesti, lue sanaa joka Read the päivä. scripture by heart. Lue ja opettele sitä ulkoa. When you fear inside of you, read it and speak it out by Kun faith. pelko valtaa sinut, puhu sitä ja lue sitä Jumalan Let me sanaa. tell you, after 3 months, 3 kuukauden kuluttua. after 3 months, 3 kuukauden kuluttua. after 3 months, 3 kuukauden she kuluttua. went back to the Hän hospital meni takaisin sairaalle and checked, ja tarkasti itsensä. and her cancer gone by Ja the tämä grace of syöpä God. oli hävinnyt. That's why I said yesterday, today, and forever, Jesus is the same. Siksi sanoin, että eilen, tänään ja huomenna Jumala on sama. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. So sometime, now, Joskus. okay, now what she's doing now? Mitä hän nyt tekee? She's a minister of God now. Hän on Jumalan palvelutyössä. She's a minister of God now. Hän on pastorina jossain seurakunnassa. She go to the Buddhist houses. Hän käy buddhalaisissa taloissa. If you have problem, Jos sinulla on ongelma, let me pray for you. saanko rukoilla puolesta? Let me pray for you. Saanko rukoilla Let puolesta? me pray for you. Anna, että Then rukoile so puolesta. many people Ja niin got monet healed. ihmiset ovat parantuneet, Then she shared about Jesus. kun hän on She puhunut shared Jeesuksesta. about her testimony. Ja on kertonut oman And so todistuksensa. many people came to know Jesus Ja niin through her monet life. tulivat tuntemaan Jeesuksen. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. God is so good. Jumala on niin hyvä. God is so good. God Jumala on wants niin to hyvä. use you. Hän haluaa God käyttää said you sinua. are the light of the world. Sinä olet maailman valkeus. You're the light of the world. Sinä olet maailman valkeus. The Lord will touch so many people's life through you. Jumala haluaa koskettaa monia sinun kauttasi. God Jumala doesn't want to touch like this, but God wants to use you to bless others. Jumala ei vaan halua koskettaa sinua tällä tavalla tässä, vaan että voisit sen kosketuksen kautta koskettaa muita. That's why I just want to encourage you this afternoon. Siksi haluan tänä iltapäivänä rohkaista sinua. The Lord wants to use you. Herra haluaa käyttää sinua. The Lord wants to use you. Herra haluaa käyttää sinua. The Lord wants to bless you to bless Hän haluaa others. siunata sinua, The että voit siunata Lord muita. wants to heal you to Hän haluaa heal so many people's Parantaa, lives. että voit olla parantamassa muita. When you face problems, Kun kohtaat ongelmia, don't be discouraged. älä ole pettynyt. Don't be discouraged Älä ole pettynyt, because God has a plan for you. koska Jumalalla on suunnitelma sinulle. That plan is not to harm you, to prosper Se ei you. ole vahingoittaa sinua, vaan antaa sinulle menestys. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. So be confident in Christ. Luota Jeesus. Be confident in Christ. Ole luottavainen hänessä. Doesn't matter if you face problem, Ei sillä ole väliä, onko just give edessäsi thanks to ongelma. God. Kiitä Jumalaa. Believe in God Luota häneen and praise God. ja ylistä häntä. And you will see the miracles. Ja näet, että ihmeitä You will tapahtuu. see the goodness of God in your Näet life. hänen hyvyytensä elämässäsi. Stop complaining. Lopeta Stop valittaminen. complaining. Lopeta valittaminen. Start giving thanks to God. Ala antaa kiitosta And you Jumalalle. will see your nation will be blessed Ja through näet, you. kuinka kansakunta tulee siunatuksi Hallelujah. sinun kauttasi. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Especially all Burmese young people. Ja erityisesti God burmalaiset brought you nuoret. here to bless Jumala this nation. toimii täällä ja toi sinut tänne, että voi siunata Suomen maata tai Hallelujah. maita, joissa olette. Hallelujah. The Lord Hallelujah. wants to use you. The Lord Jumala wants to haluaa bless you to käyttää teitä. bless this nation. Ja haluaa käyttää teitä Hallelujah. siunaamaan näitä Shall you all stand up? maita. Shall Noustaanko you all yhdessä stand up? ylös? Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. I just want you to commit your life to God again. Haluan, että uudelleen omistat elämäsi Jumalalle. You don't have to worry about anything. Sinun ei tarvitse murehtia mistään. You don't have to worry about how to eat, where to live, but you are prospered by the grace of Älä God. mieti, missä elät, mitä syöt, vaan sinä tulet menestymään Jumalan avulla. But let me tell you, Mutta anna kun kerron what sinulle. about the lost soul here in Finland, Mitä here näistä in Europe? Euroopassa ja Suomessa olevista kadotetuista sieluista.
Have you cried out for the lost soul? Oletko koskaan itkenyt näiden sielujen tähden? Money cannot buy everything. Ei rahalla voi kaikkea ostaa. People need the Lord. Ihmiset tarvitsevat People Herraa. need the Lord. He tarvitsevat Jumalaa. People need the Lord. He tarvitsevat So Jumalaa. many people they are under depression, Niin monet ovat masentuneita. oppression. He ovat painostuneita. But let me encourage you, all my brothers and sisters. Anna kun rohkaisen teitä kaikkia. For those people, God needs you. Heitä varten sinua tarvitaan. God wants to touch them through you. Hän haluaa koskettaa heitä kautta. Are you willing to commit your life to God again? Oletko valmis siihen, että annat elämäsi uudestaan Jumalan käyttöön? Then let's worship and just commit your life to God Jos now. ajattelet näin, niin nyt palvotaan Herraa yhdessä ja And anna elämäsi uudestaan hänen käyttöön. If you commit your life to God again, Jos annat elämäsi uudestaan hänen the käyttöön, Lord will come and touch you right now. Herra koskettaa sinua juuri nyt And the Lord will show you what to do ja näyttää, for your mitä future. tehdä sinun tulevaisuudellasi. Some people, your visions are blurred now. You don't see your future. Joidenkin teidän näkymä tulevaisuuteen on hämärtynyt. What am I supposed to do for my future? Mitä minun pitäisi tehdä? I used to happen like that before. Minulla oli selkeä näkemys aikaisemmin, But because of Holy Spirit, mutta nyt Pyhä Henki. until Jesus comes, Niin kauan kuin Jeesus tulee. I have so many things to do for the kingdom of God. Mulla on niin paljon tehtävää Jumalan valtakunnassa. Now within 1 year, I really thank God. Yhdessä vuodessa God blessed me to start the church in Japan. Jumala Tokyo. on siunannut minua ja olen saanut Tokiossa avata seurakunnan. After this, I will go to Japan. Tämän jälkeen lähden täältä Japaniin, Because the revival is happening in koska Japan now. siellä tapahtuu nyt herätystä. Whenever pastor or the missionaries, whenever you want to go to Japan, please let us know. Jos pastori tai täällä olevat lähetit haluatte mennä Japaniin, annat minun tietää. Yeah, missionaries Yeah. like you. So many young people now came Niin to know monet Jesus. nuoret ihmiset tulevat Jeesuksen luo. Now, we have a church in Japan, Meillä on Japanissa seurakunta, Perth, Australia, Australiassa, and 4 churches in Myanmar, 4 Myanmarissa, 3 churches in Thailand. 3 Thaimaassa And now, next year, ja ensi vuonna God showed me to open 2 churches, Jumala on näyttänyt minulle, että avaamme 2 uutta seurakuntaa. which one is in Texas, Yhden Teksasiin one is in, so funny, Las Vegas. ja yksi Las Vegasiin. God told me to start the church in Las Vegas. Jumala sanoi, että avaa seurakunta Las Vegasiin. I said, why? This is the sin city, Lord. Että tämähän on oikein synnin pesä. I don't want to go. En halua mennä sinne. God said, Jumala sanoi, if there's here now, there's a bright and shine here. kun täällä on nyt tällaista kirkkautta ja valoa, If you use the torchlight, jos sinulla on taskulamppu, that torchlight is nothing. sehän ei sinänsä ole juuri Because mitään, of the whole room is so bright. koska se ei näkyisi täällä, kun täällä on paljon valoa. And God said, turn off the whole lights Mutta jos sammutat nämä valot and use the torchlight. ja käytät sitä What happened? That taskulamppua, torchlight mitä is sitten very tapahtuu? bright. Silloin näkyy paljon ja se That's loistaa why you are the kirkkaasti. light of the world. You better go to Las Vegas and start the church. Ja sinun on paras mennä taskulamppusi kanssa Las Vegasiin pimeyteen ja näyttää sitä valoa. And now some people are ready. My spiritual children they are ready to start the church in Las Vegas and in Texas right now. Jotkut minun opetuslapsistani ovat nyt valmiita See here. avaamaan seurakunnan Texasin ja Las Vegasiin. Nothing is impossible with God. Mikään ei ole mahdotonta Jumalan Nothing is kanssa. impossible with God. Mikään ei ole Jumalan kanssa You mahdotonta. might think that to start this we need a lot of money. No, our Ajattelet, että God is pitää our olla paljon provider. rahaa, että voimme aloittaa sitä ja tätä.
Jumala on meidän For every vision, there is mahdollistajamme. the provision. Jokaiseen näkyyn on mahdollisuus Jumalalla. 2021, God told me to go back to Thailand. 21 Jumala pyysi minua I menemään went to Taimaaseen. Thailand in Menin 2021 21 menin with Taimaaseen $15,000. 15 000 dollarin kanssa. With $15,000, I cannot do anything in Thailand. Eihän sillä tee Taimaassa mitään. But now, by the grace of Mutta God, nyt Jumalan armosta. I spent more than $6 million already. I bought a land, I bought a house, I bought an apartment, I built the church. Olen I nyt really thank God. Jumalan armosta saanut käyttää yli 6 miljoonaa, ostanut seurakuntarakennuksen, talon ja paljon muuta, mitä tarvitaan tämän työn aloittamiseen. When the vision clear, the result will appear. Kun on selkeä visio, niin kaikki muu seuraa sen myötä. When the vision clear, the result will appear. Kun on selkeä visio, niin muut seuraavat sen Before you do myötä. anything, your vision must clear. Ennen kuin voit tehdä mitään muuta, sun täytyy olla selkeä Before visio. you do anything, Ennen kuin teet don't mitään, ask money from God. älä pyydä Jumalalta Ask rahaa, clear vision from vaan pyydä God. selkeää Ask näkyä. clear vision from Pyydä God. selkeää näkyä. If you want to start your business, Jos haluat aloittaa bisneksen, you need a clear sun vision. täytyy olla selkeä If you näky. want to start your mission Jos haluat alkaa lähetystyöhön or your ministry, tai johonkin need the palvelutyöhön, clear vision. tarvitset selkeän vision. If you want to get married with somebody, Jos haluat mennä You naimisiin need a jonkun clear kanssa, vision. pitää olla selkeä näky. because when the vision clear, the Koska result se will appear. näky on selkeä, niin silloin kaikki muut asiat seuraavat. So from this day on, Tästä päivästä eteenpäin. don't go Älä mene by look. sen mukaan, mitä näet, But God said, Vaan- walk by faith, vaan kävele not uskossa. by sight. Kulje uskossa, Walk älä by näkemisessä. faith, not Kulje by uskon. sight. Me vaellamme uskon kautta, emme näkemisen kautta. Those who have faith, Ne, those who joilla on have uskon, faith, they have vision. heillä on myös näky. So have faith in God now. Nyt aseta And luottamuksesi Jumalaan Ask clear vision. ja pyydä selkeää näkyä. Let me repeat again. Anna kun toista. When the vision clear, Kun sinulla on selkeä the näky, result will appear. kaikki muut asiat seuraavat. Before you do anything, Ennen kuin teet mitään muuta, ask God, pyydä Jumalaa clear vision, selkeää näkyä. clear vision. Selkeää näkyä. Now, Nyt. let me pray for you. Nyt For haluan the clear visions, rukoillaan for selkeää your näkyä future, tulevaisuuteen. for your future. Sinun The tulevaisuutesi Lord will varten. give you vision. Jumala antaa For sinulle näin. every vision, there is a provision. Jokaiseen näkyy Jumala antaa tarvittavan siunauksen. Hallelujah. Halleluja. Let's pray for fresh visions.